Moi! Mä koin, että Jumala kehotti mua tekemään tämän videon tähän nyt myöskin vielä. Ja mä rukoilen ihan aluksi lyhyesti. Pyhä Henki, johdata sä, mitä mä tässä sanon. Jumala, johdata kaikki tosi tarkkaan, miten mä selitän asiat, mitä mä sanon, mitä en. Ja Jumala, tulkoon tästä videosta just niin pitkä, kun sä haluat Jeesuksen nimessä. Joo. Ensinnäkin, niin nyt kun mä tätä nauhoitan, mä en tiedä milloin mun kuuluu tää julkaista tää video, mutta nyt kun mä tätä teen tässä, niin mä oon just tehnyt sen mun tanssivideon, minkä nimi oli, että miten se oli, että tule kotiin Jumalan luota, joku tämmönen. Ja sitten se tavallaan semmoinen puhevideo tai semmoinen, missä mä puhun vaan Jumalan äärettömästä kauneudesta. Ja ihan ensin mä haluan tähän alkuun ainakin niin vähän niin kuin selittää näitä videoita. Ja ne syntyi niin kuin, mä uskon, että Jumala antoi mulle sanat ja sen tanssin ja niin kuin johti nämä asiat, kyllä joo. Mutta ne syntyi niin kuin paljolti sen ansio, kun mä kävin katsomassa leffas ihan vastikään tämän Avatar 2:n, niin kuin tämän leffan. Ja varmaan tiedätte, tämän, se Avatar 1:nähän tuli jo joitakin vuosia sitten. Tämä oli tämä Avatar 2. Ja mä nyt yritän, että mä en paljasta siitä leffasta mitään juonta tai muuta, mutta niin kun se on niin upea se maailma siinä, se vedenalainen maailma, se keskittyy lähinnä vedenalaiseen maailmaan. Ja siellä on siellä ne hahmot ja eläimet ja se luonto ja se maailma ja se mielikuvitus. En tiedä tarkalleen, kenen mielikuvitukseen nämä perustuu, että kuka tämän tarinan on keksinyt. Mutta se on niin uskomattoman kaunista kaikki siinä elokuvassa, että todellakin kannattaa kyllä niinku katsoa se. Ja mä näin sen takia niinku siinä Jumalan. Ja mä itkin siellä leffateatterissa, kun mä koin, että mä sanoin, että Pyhä Henki, sä oot tosi kaunis, Pyhä Henki, sä oot kaunis, Jumala, sä oot niin kaunis, kun mä katsoin sitä leffaa. Kun siinä nyt ei niinku varsinaisesti puhuta Jumalasta, mutta varmaan siinä oli niinku tää, niinku ikään kuin siinä puhuttiin kaiken äidistä ja varmaan niinku luojasta. Ja se, mä en muista niitä nimiä siinä, millä nimellä kutsuttiin. Mutta mä ainakin ajattelin, niinku, että kaikki nämä viittaukset siinä yliluonnolliseen ja näin, niin oli aina, niinku, että se kertoi vain Jumalasta. Ja sen takia mä koin, että siinä niinku tavallaan kuvailtiin oikeasti kuitenkin niinku Jumalaa. Ja siinä oli muun muassa semmoinenkin kohtaus, kun tämä yksi, oliko nämä nyt avattari, nämä siniset hahmot, niin tämä tyttö, jolla oli tämmöinen erityislaatuinen yhteys tähän. No mä nyt sitten sanon sitä Jumalaksi, koska mulle se oli ainakin niin kuin, että yhteys Jumalaan. Niin, niin hän esimerkiksi saattoi maata siellä metsässä, ruoholla, ruohon päällä, ruohikossa. Ja hän ympäröi mitä kaunein, melkein niin kuin paratiisimainen metsän niin kuin, tai tropiikin joku luonto. Ja sitten hän tunsi ikään kuin Jumalan sydämen lyönnit. Hänellä oli niin läheinen yhteys Jumalaan. Ja hän, kun hän makasi kyljellään siinä maassa, niin hän tunsi, miten se siinä näytetty oli tosi hienosti tehty, että se ruoho niin kuin lainehti niin kuin sydämen sykkeen tahtiin. Ja mä huomaan, että paljon tosta, kun mä julkaisin tai äänitin sen tavallaan sen pelkästään puhevideon siitä Jumalan kauneudesta, niin siinä on just jotain sellaista, mitä mä näin niin kuin tässä elokuvassa. Et koska Jumala puhuu, Pyhä Henki puhuu mulle sen elokuvan kautta ja niiden eläinten kautta ja ihmisten eläinten välisen suhteen kautta. Siinä oli just sellainen suhde, kun meilläkin pitäisi olla, mitä Jumala on tarkoittanut. Minkälainen varmaan Aadamilla ja Eevalla on tosiaan ollut paratiisis se suhde eläimiin. Ja jotenkin se koko se luomakunnan kauneus ja miten tämä maailma on täynnä rakkautta ja kaikki oli siinä, niin kuin siinä elokuvassa. Ja sitten siinä oli ihmisen tavallaan semmoista ihmisten tuskaa ja kärsimystä myöskin ja surua ja semmoista, miten kokeet ja voi jäädä ulkopuoliseksi ja näin. Ja semmoista ihmisten kasvua ja myöskin eheytymistä, parantumista. Siinä oli hirvittävän paljon kaikkia hyviä aiheita. Niin
mä vaan niin kuin näin, mä jotenkin mä rupesin ajattelemaan, että ehkä kaunein lahja, minkä Jumala on niin kuin meille antanut tai luonut, on meidän mielikuvitus. Ja me voidaan käyttää niin kuin meidän mielikuvitus Jumalan hyväksi tai sitten tietysti vihollisen hyväksi, mut me voidaan käyttää sitä Jumalan tarkoittanut, että me käytetään meidän mielikuvitusta. Niin kuin, että sekin on vaan niin kuin semmoinen väline tai työkalu, että jotenkin niin kuin hänen kunniaksi. Ja mun mielestä tässä leffassa, niin, ja sitten ne musiikit, niin kuin siis todellakin sitä on käytetty Jumalan kunniaksi. Ja sitten nämä musiikit, mitä mä käytin tuossa mun yhtä, mun mielestä se oli just siitä Avattaresta joku biisi, toi valtavan, mielettömän kaunis biisi. Siinä on jotakin, voisin sanoa, että siinä on pyhä henki, mikä oli siinä leffassakin, niin se on mun musiikkina tässä mun viimeisessä tanssissa. Ja niin mä yritin kuvata, kun mä tanssin, niin mä ajattelin, että Jumala, että mä haluaisin niin kuin tanssia niin, että ihmiset vois nähdä jotakin, että kuinka kaunis sä oot. Ja sitten jännä, että sit kun mä katsoin sitä tanssia myöhemmin, niin mä koinkin, että hyvän aika, että mähän kutsun siinä tuhlajapoikia ja tuhlajatyttöjä kotiin, isän luo. Siis ei taivaan kotiin, vaan niin kuin yleensä hänen luo, koska siellä, missä Jumala on, niin siellä on sun koti. Ja sä kuulut sinne, sä kuulut Jumalan luo. Sä oot Jumalan luota joskus lähtenyt, ja sen takia sun sydän kaipaa aina vaan niin kuin takaisin. Ja sitä ei pysty täyttämään sitä aukkoa, eikä sitä kaipausta millään muulla, vaikka yrittäisi, mitä täällä maailmassa on. Vaan Jumala pystyy täyttämään sen. Ja Jumala kutsuu sua kotiin. Ja sit mä koin, että mun pitää jakaa yksi. Se on joku semmonen YouTube-video, minkä mä kuuntelin muutama vuosi sitten. Ja mä yritin etsiä sitä mun kännykästä, mutta en mä tiedä, että ilmeisesti mä en ollutkaan tallentanut sitä. Mä en edes muista, että tää oli joku tämmönen kuuluisa saarnamies ja varmaankin amerikkalainen. Mä en tiedä, onko tämän nimistä, se oli joku Joe, joku Fenn tai Joe, mä en muista, John Fenn tai joku tämän tyylinen. Nyt mä saatan mennä ihan vikaan, mutta kun mä en muista tämän miehen nimeä nyt enää, niin enkä mä löytänyt sitä. Ja mä koin, että mä yritän nyt vaan jakaa sen, mitä hän puhui sillä yhdellä videolla, koska se oli äärettömän kaunista ja mun piti itse asiassa jakaa se jo paljon aikaisemmin näillä omilla videoilla, mutta se jäi. Niin mä koen, että Jumala on mua nyt muistuttanut ja nyt mä koen, että se pitää niin kuin nyt jakaa. Ja mä saatan nyt muistaa jotkut yksityiskohdat väärin. Hän tietenkin se oli hänen englanninkielisellä videolla. Antakaa anteeksi, että jos mä muistan jotain väärin, mutta mä koen taas, että tärkeämpi on tämä sanoma kuitenkin, eikä ne yksityiskohdat. Hän kertoi, että hänellä oli siis itselle tapahtunut. Tämä oli tapahtunut hänelle itselle. Hän oli, niin kuin, oliko hän nähnyt unen tai näyn? Ja siinä näyssä niin hän oli ollut, niin kuin, tai oliko sitä tapahtunut jopa niin, kuin niin että hän oli ollut valveilla, ja sitten se niin kuin tapahtui, että Jeesus niin kuin ilmestyi hänelle. Oli se nyt, miten oli, niin näin oli siis käynyt sitten joko oikeasti tai unessa tai näyssä, niin että Jeesus tuli, hän istui olohuoneessaan, tämä mies. Jeesus tuli, ilmestyi sinne olohuoneeseen, ja tällä miehellä oli, hänhän oli siis uskovainen, hänellä oli jotakin National Geographicin jotakin lehtiä siinä olohuoneen pöydällä, ja Jeesus tuli siihen ja alkoi niinku plarata niitä lehtiä ihan niinku vaan niinku käydä läpi. Ja sitten muistaakseni se oli niin hauska yksityiskohta, hän sanoi vielä, että Jeesus niinku katsoi, se tsekkasi niinku aina yhden tai sen koko lehti kasaan niinku sille tyyli muutama sekunnin, se niinku skannasi ja heti näki, että mitä siinä oli. Ja sitten hän alkoi joku huolestua. Tämä mies, hän kysyi, että Herra, että loukkaako nämä lehdet niin kuin sinua? Kun eihän ne ollut niin kuin hengellisiä. Nehän on siis National Geographic, on ne jotain tämmöisiä luontoon liittyviä, tämmöisiä maailmaan liittyviä lehtiä tai tällaisia. Ja Jeesus oli sanonut, että ei nämä mua loukkaa, mutta ei näissä ole mitään elämää. Ja sehän liittyy varmaan siihen, koska Jeesus sanoi Raamatussa, että ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Ja opetuslapsetkin sanoi Jeesukselle, että Herra, minne me menisimme? Te tarkoitte, että ei ole ketään muuta kuin Jeesus. Sinulla on ihan kaikki sen elämän sanat. Mä en tiedä, miksi mä koen, että Jumala koskettaa mua nyt.
Mä en voi kuin itkeä. Ehkä kun mä koen Jumalan rakkauden taas. Ja okei. No sitten Jeesus oli vienyt. Oliko se vienyt niin kuin yhtäkkiä niin kuin johonkin, oliko hävennyt taivaaseen tämän miehen tai jonnekin ikään kuin se valtavan isoon saliin. Ja siellä salissa oli seissyt. Se kuvasti niin kuin kaikkia maailman ihmisiä. Uskovia ja uskomattomia ei väliin, mutta niin kuin kaikki ihmiset. Ja Jumala oli näyttänyt, tai Jeesus oli näyttänyt tälle miehelle, että näetkö sä, että kukaan näistä ihmisistä ei ole puhdas, vaan kaikilla on ikään kuin jotakin mustaa tai synkkää siellä sielussa. Että jokaisella heistä, että vaikka olisi parhaimmatkin aikomukset, niin on kuitenkin joku kätketty väärä motiivi tai jotakin väärää, että yksikään näistä ihmisistä ei ole täysin puhdas, eikä epäitsekäs, eikä hyvä, eikä sellainen, no miten mä nyt sen, täysin vanhurskas, täysin niinku synnitön, semmoinen puhdas ja näin. Että hän oli niinku yhtäkkiä nähnyt niinku, ikään kuin niiden ihmisten kaikkien läpi, se mies. Ja sit Jeesus oli opettanut, sanonut, että jokainen ihminen, että on niinku nostanut jonkun asian itsensä ja Jumalan väliin. Ja se voi olla vaikka, kun sit hän oli ymmärtänyt, tämä mies, että hänen itselläkin hän oli nostanut hänen ja Jumalan väliin. Muistaakseni, jos mä saatan nyt muistaa väärin, oliko se jotenkin, että oliko hänen oma isä kohdellut häntä huonosti tai jotain, niin hän oli nostanut ikään kuin sen asian hänen ja Jumalan väliin. Ja se oli niin kuin blokannut jotakin hänen ja Jumalan väliin, että hän ikään kuin piti sitä asiaa ikään kuin semmoisena moitteena tai syytöksenä Jumalaa vastaan. Ja sit hän oli ymmärtänyt, että näin se on yleensä ihmisille, että meillä on jokaisella on joku asia tai joku juttu, esimerkiksi mitä meidän elämässä on tapahtunut tai mitä toiset ihmiset on meille tehnyt, niin me saatetaan syyttää siitä Jumalaa. Ja me ikään kuin pidetään sitä asiaa, me saatetaan ajatella, niin ja se oli, muistaakseni tämä mies oli ajatellut kanssa, että Jumala, että sä et voi rakastaa häntä, kun hänen oma isä ei rakastanut häntä. Niin et säkään voi häntä rakastaa. Tai jotenkin joku tämän tyyppinen lause, sehän oli valhe. Mutta että me ollaan jokainen uskottu joku tämmöinen valhe tai montakin valhetta kuin Jumalasta. Seurauksena siitä, sen seurauksena mitä meillä on tehty meidän elämämme aikana tai mitä me on koettu jotakin vääryyttä. Ja hän sanoi, että mä muistan, että tekikhän sitten niin, että hän oli niinku luopunut siitä jutusta, mitä hänellä oli, mikä hän oli niinku nostanut, tai siitä lauseesta, että oliko hän nähnyt, että nämä tämmöiset lauseet on niinku semmoisia esteitä ihmisten ja Jumalan välillä. Kun hän oli siellä, niinku, hän oli luopunut siitä, niin hän oliko hän sitten, mä en nyt muista tätäkään niin tarkkaan enää, että oliko hän kokenut valtavan Jumalan rakkauden yhtäkkiä. Ja sitten hän oli nähnyt myös, tämä oli tosi puhutteleva, hän oli nähnyt, miten Jumala oli täysin puhdas. Jumalalle ei ollut mitään piilotettuja motiiveja. Jumala oli täysin avoin, epäitsekäs, uhrautuva. Ja Jumalassa ei ollut mitään pimeyttä. Jumalassa oli pelkkää valoa. Ja mä koen sen tähden nyt, koska me tehdään niin suurta vääryyttä Jumalalle. Kun me syytetään häntä asioista, mihin hän ei ole syyllinen. Ja kun hän haluaisi vaan rakastaa meitä. Hän niinku tuhlaa rakkauttaa. Sieltä ei tule mitään muuta kuin rakkautta vaan. Rakkautta, rakkautta, rakkautta. Armoa, totuutta, valoa. Ja miten me särjetään Jumalan sydäntä, kun me ei oteta hänen rakkautta vastaan tai hänen apua vastaan. Hän on meidän isä, hän haluaa myös auttaa meitä. Tai kun me ei kysytä neuvoa häneltä. Hän on paljon viisaampi kuin me.
en me nojauduta siihen enemmän omaan ymmärrykseen tai toisten ihmisten viisauteen, eikä me kysytä häneltä. Ja mä muistan, kun mä kuuntelin sen videon ja mä olin silloin toisen uskovan, tai siis sit sen jälkeen siinä heti, niin tapasin yhden toisen uskovan ja me juteltiin sit siitä videosta ja muistaakseni hänkin oli nähnyt sen. Ja me sit Jumala johdatti tilanteet niin, että me yhdessä rukoiltiin tämän toisen uskovan kanssa tämän videon pohjalta, niin kuin se, mitä se. Ja me pyydettiin Jumalalta anteeksi, mitä me oltiin nostettu. Niitä lauseita ja valheita, mitä me oltiin uskottu omassa elämässä. Ja mä muistan, me istuttiin mun autossa ja mä koin, että kun mäkin rukoilin siinä kanssa, niin me pyydettiin Jumalalta anteeksi näin. Niin mä koin niin valtavan, yhtäkkiä niin kuin jotain olisi avautunut taas, kanavat olisi avautunut, mä koin niin valtavaa Jumalan rakkautta mua kohtaan. Ja sit tuli profeetiakin Jumalalla, kun puhuu heti niin kuin meillä kummallekin. Ja sieltä tuli pelkkää rakkautta. Ja toinen, mitä mä tässä niin kuin ihan pari päivää sitten toivalsin, kun mä kuuntelen niin paljon noita hengellisiä videoita YouTubesta, varsinkin just näitä profetaalisia, niin sitten yhtäkkiä niin yhden naisen videon aikana niin Jumala alkoi mulla itsellä puhua kesken kaiken. Ja kun mä ajattelin, että kun niitä on varmaan, no mä nyt vähän kärjistän, niin miljoonia ja miljoonia siellä videoita ja sit monesti niin monet eri profeetat, ne totta kai niin mun mielestä se vahvistaa vaan sen asian, että jos se sama viesti on monen eri henkilön videolle, että jos Jumala on antanut saman tyyppistä viestiä, niin sehän vaan niin kuin ne vahvistaa mun mielestä sitä toisiaan. Niin mä mietin, että kuin näitä on niin paljon ja ollut jo tässä nyt, mä oon näitä seurannut muutaman vuoden, niin mä koin, että yhtäkkiä mä niinku oivalsin, että totta kai Isä puhuu meille. Hän haluaa puhua meille. Hän haluaa koko ajan, hän haluaa jakaa sydäntään meille. Hän haluaa antaa meille kaiken. Hän haluaa ohjata meitä, hän haluaa neuvoa meitä. Hän haluaa säästää meitä ylimääräiseltä surulta. Hän haluaisi auttaa meitä, hän haluaa lohduttaa meitä. Hän haluaa suojella ja varjella ja olla meidän kilpi ja suoja. Ja hän haluaa uudelleen ja uudelleen. Hän aina vaan nostaa ja hän aina kantaa. Ja musta tuntuu, että ei me ihmiset olla ansaittu tällaista rakkautta. Mut Jumala on niin kaunis ja hän on niin pyhä. Ja hän on niin uskomaton. Et mä ymmärrän niinku sen. Sen, että kun Jumala ilmestyi Moosekselle erämaassa ja he puhuu niinku ystävälle, niinku mies miehelle. Ja aina kun Mooses oli ollut puhumassa Jumalan kanssa ja vuorilla, kun hän palasi takaisin israelilaisten luo, niin hänen piti kulkea. Musta se oli vaan rupesin nauramaan, kun just luin sen Raamatun kohdan, niin hänen piti, kun hänen kasvot loisti niin valtavaa kirkkautta, kun oli tarttunut Jumalasta. Että hänen piti kulkea meitä kasvoja, kun muuten ne israelaiset ei olisi voinut katsoa, että hän kasvoi. Ja hän oli vain ihminen. Niin mä en yhtään ihmettele, että ihminen muuttuu, jos on Jumala seurassa. Ja sit Jumala, Mooses pyysi, että Jumala, että hän haluaisi nähdä sun kasvot, että saisiko hän nähdä sun kasvot. Ajatelkaa, että Jumala suostui tällaiseen pyytöön. Jumala sanoi kylläkin, että ei hän voi näyttää sun kasvoja, koska sä et kuolisit, että sun inhimillinen olemus tai sun kroppa ei kestäisi sitä, että sä kuolisit, että kuka elävä olento ei voi nähdä, kun Jumala kasvoi. Mutta
mä voin kulkea sun ohi, niin et sä näe. Näet mun selän. Ja Jumala teki niin. Ja Mooseksi piti kätkeytyä muistaakseni jonnekin vielä joku kiven suoja ja muuta. Ja Paavali puhuu siellä. Mä voinkin pistää näitä Ettiina raamatun kohdat ja laittaa myöhemmin tämän videon alle sitten vielä nämä, mistä mä nyt puhun, kun mä en ole kattonut etukäteen, kun mä tiedän, että mä puhun tämmöistä, niin kuin Paavali puhuu siitä, että miten me katsotaan nyt Jumalan kirkkautta niin kuin kuvastimesta, niin kuin peilin kautta, mutta sitten me katsotaan, kun päästään hänen luoni niin kuin peittämättömiin kasvoin, tai jotenkin miten hän sen sanoi sen raamatun kohdan. Ja sitten hän puhuu myöskin siitä, että me muututaan. Että hän käskee meitä etsiä Jumala, että me etsittäisiin Jumalan kasvoja. Ja hän sanoi, että ne, jotka etsii Jumalan kasvoja, niin muuttuu kirkkaudesta kirkkauteen niin kuin muuttaa Herra. Ne on tosi upeita, kauniita raamatun paikkoja. Ja enkä mä yhtään ihmettele, että ihminen ei kestäisi Jumalan kasvojen näkemistä täällä maan päällä tässä muodossa, kun me nyt tässä meidän fyysisessä olemuksessa, missä me ollaan, koska musta tuntuu välillä, että kun mä koen, että Jumala antaa mun nähdä, millainen hän on, vaikka jonkun leffan kautta tai kun mä oon hänen edessä rukoilen tai jonkun ihanan biisin kautta, koska muhun hän on tehnyt musta sellainen, hän on tehnyt musta luovan ihmisen, niin muhun vaikuttaa musiikki ja taiteet ja kaikki kauniit asiat ja leffat ja tanssi ja kaikki tällaiset tietyt asiat, niin musta tuntuu välillä, että mun sydän on niinku pakahtumaisilla, että musta tuntuu, että mä en niinku, että miten mä selittäisin, että mä en meinaa kestää sitä kauneutta tai sitä, kun mä koen sen hänen rakkauden, tai kun mä näen, kuin ihana hän on. Ja me voidaan nähdä Jumalan rakkaus niin kuin myöskin toisten ihmisten nimenomaan just, ja nähdäänkin usein toisten ihmisten kautta, tai ihan tuntemattomien kasvoilla. Jos joku hymyilee sulle, jos sä näet joskus rakastavan ilmeen jonkun ihmisen kasvoilla, joka ei edes tunne sua, niin se voi olla Jumala, joka antaa sen ihmisen kautta siihen hetkeen. Ja nyt mulle jo, mä en oo, että mä pystyisin nyt näyttämään tässä videolla, mutta mä laitan vaikka mun Facebook-sivulle, mun Facebook-osoitehan löytyy tämän kanavan siitä, kun mä kuvailen, että mikä tämä kanava on ja mikä tämän kanavan tarkoitus on, niin sieltä lopusta löytyy se mun Facebook-osoite, niin mä laitan vaikka sinne sen kuvan, niin mikä puhutteli mua, tää oli tästä Sydänmailla-sarjasta, niin siinä on tää ihana isoisä, ja sit siinä on tämmönen 16-vuotias se Amy, tyttären tytär, ja siinä on tämä isoisä on ihan niin kuin Jumala. Mä näen niin kuin tässä isoisessa tai tässä ukissa, niin mä näen niin kuin valtavasti semmoista Jumalan isän rakkautta ja huolehtimista ja vastuullisuutta, oikeiden asioiden puolustamista ja semmoista suoraselkäisyyttä ja lempeyttä ja siis aivan ihan valtavan paljon kaikkea, koska me ihmiset tarvitaan tavallaan niin kuin jotain semmoista konkreettista, mistä me saadaan niin kuin joku ote. Siinä oli yksi semmoinen kohtaus, mä just näin sen. Mä otin valokuvan siitä kohtauksesta, mä ajattelin, että mä laitan sen valokuvan sinne mun Facebookiin. Niin tää isoisä istuu verannan penkillä ja tää mun viimeinen puhevideo, missä mä puhun, että miten Jumala on äärettömän kaunis, niin se yksi lause siihen tuli tästä, mä mietin just tätä kohtausta, niin isoisä istuu siinä verannan penkillä ja he on siellä maatilalla ja
tämä Amy, se hänellä oli jotain suruja ja murheita, niin hän tuli vaan istumaan isoisän viereen ja siihen kainaloisti isoisää. Laittoi se toisen käden sinne Amyn hartioiden ympäri ja he istuu rennosti siinä kummatkin, kummallakin farkut ja puutsit. Sitten se jotakin kertoo niitä murheitaan, se Amy ja se isoisä on tosi ihana. Hän sanoi jotain rohkaisevaa ja sitten he muun muassa tyyliin varmaan katsoo jotain ilta auringonlaskuun ja se Amy vaan niin kuin nojaa päänsä sen isoisän olkaa vasten. Ja se, siinä on jotakin, niin kuin, sekin oli niin valtavan kaunis semmoinen ja mä koin, että sillä tavalla Jumala haluaa kun meillekin tehdä. Ja me voidaan välillä, niin meidän ei tarvi aina niin kuin olla kauheasti jotain tekemässä tai puhumassa Jumalalle. Me voidaan vaan, hän on niin kuin se iso isä, jonka viereen me voidaan mennä vaan istumaan. Ja me saadaan vaan olla. Me saadaan vaan nojata hänen olkaa vasten. Hän vaan pistää käden meidän ympäri. Hän sanoi, että no niin, tyttöseni. Kaikki on hyvin nyt. Älä murehdi. Et meillä on näin ihana Jumala. Ja mä koen itse asiassa, että nyt meidän kannattaakin taas yhdessä rukoilla pyytää Jumalalta anteeksi niitä, mitä me ollaan nostettu. Mitä mä kerroin itse yhden miehen videosta. Niin, että mitä me ollaan niin kuin nostettu Jumala ja meidän väliin. Että me olla annettu hänen rakastaa meitä, tai me ei olla annettu hänen parantaa meitä. Tai... Ja sitten mä mietin sitäkin, että miten niin kuin, kun Jumala puhuu paljon, ja sitten mullakin on ollut väärä käsitys Jumalasta joskus nuorempana, ja just semmoinen, että Jumala olisi kauhean ankara ja vihane, ja semmoinen joku, joka tarkkailee koko aika ja kontrolloi ja näin, niin mä mietin sitä, että kuitenkin joskus, ja siis monesti, siis myös monet profeetat puhuu niin kuin tosi suoraan. Totta kai heidän täytyy puhua totuutta ja sitä, mitä Jumala heillä antaa puhuttavaksi. Ja samoin puhuu Raamatun profeetat. Mutta sitten mä mietin niin kuin sitä, että kui hirvittävä olisi, jos Jumala ei puhuisi meille totuutta. Niin kuin meistä itsestämmekin ja toisista ihmisistä. Mut mä oon kyllä huomannut, että monesti, niin, ja mä syyllistyn itsekin tähän, kun mä ihmisenä, joskus Jumala voi kehottaa mua sanoa jotain, mutta mä saatan sen sanoa silti väärällä tavalla, että siinä ei ole rakkautta, tai semmoisella tavalla, että se kuulija ahdistuu, tai sitten sille siitä ei tule sitä vaikutusta, mikä tulisi, jos mä sanoisin sen rakkaudella. Tai oikealla tavalla siis, koska me ollaan ihmisiä, niin me ei niin kuin monesti epäonnistuta, niin kuin. Mutta mun täytyy sanoa, että aina kun mä koen, että Jumala puhuu mulle jotain niin suoraan. Tai kyllähän myöskin joskus joidenkin ihmisten kautta, niin kun mä tunnistan hänen äänen, niin mä en ole koskaan niin kuin, se ei ole koskaan semmonen, että mä niin kuin, että mä alkaisin pelätä. Vaan mä koen, että se on yleensä semmonen, että mä oon ite niinku, että joo, totta, näin se juttu onkin, että onpa helpottava, että näin se on. Että niinku kuulla se totuus Jumalalta siitä asiasta. Tai sitten mä koen, että siinä on aina niin valtava rakkaus, kun ei hän koskaan niinku, hän ei syytä mua. Eikä hän tuomitse. Jeesuskin sanoi, että en minä ole tullut maailmaa tuomitsemaan, vaan pelastamaan. Jeesuksessa näkyy Jumalan rakkaus meitä kohtaan. Hän tuli ihmiseksi. Ajatelkaa, kuinka suurta nöyryyttä se on vaatinut Jumalalta. Että hän tulee samankaltaiseksi kuin me. Niin hän todella tietää, mitä ihmisen elämä on, koska hän eli täällä ihmisenä. Sitten tuli myös sellainen ajatus, että
että me voidaan voittaa meidän vihollinen niinkin jossain tilanteessa. Me ollaan vaan Jumalan kanava ja hän loistaa meidän kautta ja se valo on niin kirkas. Se Jumalan kirkkaus, mikä tulee ja vaan loistaa meidän läpi, että se häikäisee tai sokaisee vihollisen. Se ei näe enää mitään. Se ei voi toimia. Tämäkin on, mä en ollut koskaan ennen ajatellut. Mutta tämäkin on yksi, tuli mieleen tämmöinen. Okei, mä koen, että nyt rukoillaan se sama, mitä mä silloin sen yhden toisen uskovan kanssa rukoiltiin. Niin rukoillaan yhdestä, jos sä haluat myös, sä voit yhtyä omalta osaltasi, Herra. Niin mä rukoilen niin kuin me muodossa sit tässä. Pyhä Henki johdata, mitä mä rukoilen. Pyhä Henki johdata, mitä mä rukoilen. Isä, mä pyydän. Jumala, mä pyydän anteeksi. Jumala, anteeksi, mitä ne asiat, mitä mä oon nostanut sun ja mun väliin. Mun on helpompi rukoilla tämän minä muodossa, niin te voitte rukoilla tämän saman, jos koette, niin itse sit myös minä muodossa. Jumala, anna anteeksi, että mä en ole luottanut suhun. Mä en ole kysynyt sulta neuvoa. Mä oon mennyt Jumala omiteitäni. Ja mä olen Jumala, anna anteeksi Jumala, mä olen uskonut tällaisen valheen, nostanut sun ja mun väliin. Mä oon ajatellut Jumala, että sä oot pettänyt mut jossain tietyissä tilanteissa mun elämässä. Mut et sä oot pettänyt, se on valhe. Isä, mä pyydän anteeksi tätä ja mä pyydän, että ota se pois meidän välistä. Sä oot ollut Jumala aina uskollinen. Mä en aina ymmärrä sitä, enkä sun tapaa, mutta mä tiedän, että sä oot ollut aina uskollinen. Sä olit mun elämässä silloinkin oot ollut, kun mä oon hylännyt sut, niin sä oot silti ollut siellä. Ja Jumala, anteeksi, että mä olen uskonut sellaisen valheen, että jos mun vanhemmat ei rakastanut mua tai ymmärtänyt mua, tai mun ystävät tai ihmiset yleensäkään mun elämässäni, niin mitä on ollut, tai monet ihmiset, ketkä on mut hylännyt, niin mä olen nostanut senkin sua vastaan, Jumala, ja ajatellut, että sä oot ikään kuin saanut ne ihmiset tekemään niin tai toimimaan. Tai että ikään kuin sä olisit hylännyt mut, tai ikään kuin se olisi ollut joku Jumala sun rankaisu. Mut Jumala, anteeksi, että mä oon uskonut tämänkin valheen. Että ne hirvittävät kaikki kauheat asiat, mitä mun elämässä on tapahtunut, olisi ollut kiva jotakin Jumalan tuomio tai rankaisuun. Sä kuitenkin, Jumala, käännät kaikki pahatkin asiat mun parhaaksi. Ja kaikki ei ole johtunut musta. Tai mun synneistäni. Mut kiitos Jumala, että sä oot antanut kaikki mun synnit anteeksi. Kiitos Isä, että kaikki sus on pelkkää valoa, sus ei ole mitään pimeyttä, se on Raamatun kohta. Sus ei ole Jumala mitään pimeyttä. Ja anteeksi Jumala, että mä ja jos katsojat, jos me ollaan uskottu myös se valhe, että sus olisi jotakin pimeyttä tai jotakin ovelaa tai kieroa tai taka-ajatuksia tai piilotettui motiivi tai jotakin, mutta se on valhe ja se ei pidä paikkaansa. Sä oot Jumala ollut täysin suora kaikesta. Sä varotat etukäteen, sulla on selkeä linja, sä oot looginen. Ja Jumala, sun sydän, sulla on tunteva sydän ja sä oot paljon kärsit sen tähden, koska sä tunnet niin syvästi Jumala. Ja sä oot antanut isi meille ihmisille. Koska me ollaan sun kuvia, sä oot luonut meidät sun kuvaksi, niin silloin meidän sydäkin on niin kuin ikään kuin samanlainen Jumala kuin sun sydän. Mä pyydän Isä, että anna meille kivisydänten tilaan lihasydämet. Sä oot luvannut Isi tehdä Raamatus niin. Ja sä oot sanonut myös, että, tai jossain kuuntelin jonkun videon, niin hienosti puhuttiin siitä, että Pyhä Henki on. Sitä kuvattiin, kun sä annoit Pyhän Hengen sun opetuslapsille.
niin kuvattiin, että se näytti niin kuin tulen liekeiltä, joka tuli jokaisen päälle. Se on niin kuin tuli. Ja myöskin Jumala susta sanotaan, että sä oot niin kuin kuluttava tuli ja niin kuin näin. Eli pyhä henki edustaa elämän henkeä, se on elämän henki. Ja se edustaa sellaista ikään kuin, että ihminen on kuin palava ja elossa ja hereillä ja jotenkin niin kuin kaikkea semmoista, että elämä kukoistaa ja hän on innostunut ja muuta. Ja sä näet Jumala, että suurin osa sun seurakunnasta on ympäri maailmaa, niin joko unessa tai nukkuu tai on niin kuin ikään kuin raskautettu niin kuin unen, niin kuin olisi unessa, niin kuin opetuslapset Getsemanessa, niin koska he murehti ja he suri Jeesus suojasi sitä tilannetta, he nukahti, niin Jumala ja monet on, isä ei jaksa enää, on uupunut kesken matkan, niin siinä lähetä sun pyhä henki. Tietenkin Jumala, oikeaan aikaan mä en halua neuvoa sua, koska sä tiedät paremmin Jumala. Mut isä, mä pyydät, avaa meidän silmät näkemään sun kauneus. Avaa meidän korvat, isä, kuulemaan sun ääni. Avaa meidän sydän tuntemaan, isä, sun sydämen lyönnit. Ja avaa meidän korvat kuulemaan sun sydämen lyönnit täällä maailmassa. Ja isi, että me voitais tehdä niin kuin, että, niin kuin olla siellä on my father's business. Eli olla isän hommissa. Että se on se kaikkein tärkein asia, isä. Ei se, että mitä toiset ihmiset ajattelee, että meidän pitäisi tehdä täällä elämässä ja maailmassa. Vaan meidän pitäisi olla isän hommissa koko ajan ja kysyä häneltä. Mennä sen mukaan. Silloin, Herra, meidän elämä on niin kuin oikeassa kurssissa. Isi, lähetä sä oikeat ihmiset meidän jokaisen luo, oikeat puolisot. Oikeat ystävät, oikeat perheet, heimot ja klaanit, oikeat yhteisöt, seurakunnat. Ja isä, kosketa meitä nytteen. Avaa meidän silmät, isi, näkemään sut. Avaa meidän kanavat ottamaan vastaan, avaa meidän sydän ottamaan vastaan. Isä, kiitos, että rakkaudessa ei ole mitään pelkoa. Ja sä olet rakkaus. Raamatussa sanotaan, että Jumala on rakkaus. Pelkoa ei rakkaudessa ole. Niin kun Jumala, sä lähestyt meitä, niin meidän ei tarvitse pelätä. Eikä meidän ei tarvitse pelätä, Jumala, sun läsnäoloa. Meidän ei tarvitse pelätä sua silleen väärällä tavalla. Se oikeanlainen Jumalan pelko on ihan eri asia. Jumala, sun luo me ollaan turvassa. Kun me ollaan lähellä sua, niin vihollinen ei saa meistä otetta. Se ei pääse meihin käsiksi. Isi, paljasta meille sun kasvot. Mä tiedän, että sä et voi, että me nähtäis se niinku oikeesti, mutta mä tarkoitan sille symbolisesti, hengellisesti, henkisesti. Kiitos, isä, että sä tunnet meidän jokaisen sydämen kielen ja tiedät, millä tavalla sä puhut meille jokaiselle eri tavalla just sen tähden, koska me ollaan erilaisia. Isä, kiitos, että sä et ole vieläkään luopunut toivosta meidän suhteen. Ja Jumala, kiitos, että sä toimit koko ajan meidän asioissa. Sä et ole heittänyt pyyhettä kehiin. Kiitos, että se ympyrä sulkeutuu. Ympyrä sulkeutuu. Kiitos, isä, että ympyrä sulkeutuu. Herra, kiitos, että sä tuot meille sovituksen ja hyvityksen ja korvauksen, parantumisen, eheytymisen, restauraation. Kiitos, isä, että sulle ei ole mikään mahdotonta. Jumala, herätä meissä kaikissa, mussa ja kaikissa katsojissa. Se pieni poika ja pieni tyttö uudelleen eloo, mikä on ikään kuin joko vaiennettu tai tavallaan kuollut meissä. Että me ei enää pystytä oikein uskomaan niin kuin pienet lapset, eikä me pystytä iloitsemaan, eikä nauramaan niin kuin pienet lapset. Tai itkemään, tai näyttämään muita tunteita.
niin sijoita ne pienet tytöt ja pienet pojat syliin. Kiitos, että sä otat meidät syliin. Kiitos, ettei ole enää mitään pelättävää. Ei tarvi pelätä. Mä koet, että Jumala sanoi, että älä pelkää. Ette älä pelkää. Älä pelkää, pieni. Sä vaan odotat, että mikä hyökkäys tulee seuraavan nurkan takaa. Sä oot ajatellut, että tätäkö tää elämä vaan on. Hyökkäyksi hyökkäyksen jälkeen. Sä et näe sinne nurkan taakse, mutta mä näen. Ja mä oon sun kilpes. Sä oot piilossa mun sylissä. Mä kannan sut sinne, sen nurkan ympäri. Mä kannan sut sinne. Sä oot tässä. Älä pelkää. Älä pelkää. En minä revi ja raasta rikki, niin kuin sinulle on tehty. En minä vie sinua surman suuhun, niin kuin sinulle on tehty. En minä petä sinua. En minä hylkää sinua. En minä ensin, että minä niin kuin ensin lupaan ja sitten rikon lupaukseni, niin kuin sinulle on tehty. Minä en tee niin. Minä pidän, mitä olen luvannut. Minä täytän lupaukseni. Älä pelkää. Ja sit mä koen, että mä pitää muistuttaa oikein. Tai siis se on mun Facebook-sivulla. Mä julkaisin tällaisen. Joku oli postannut. Mä en muista, kuka nainen se nyt olikaan tuolla YouTubessa. Hän oli postannut. Varmaan hän oli kuullut, että Jumala sanoo näin, niin se oli tosi ihana se, vaan tämmönen lause, että nää, bigger, ja sitten God. Eli että Jumala oli niin kuin sanonut, että nää, isompaa, suurempaa, sitähän se tarkoittaa suomeksi. Ja sitten, että noin Jumala oli sanonut hänelle näin. Niin se oli aivan ihana, se sai mut nauramaan, tämä lause. Jumala on just sellainen. Annetaan Jumalan yllättää meidät. Koska hän tulee yllättämään meidät. Nimenomaan positiivisesti. Ja Pyhä Henki avaa meidän silmät sun kauneudelta tässä maailmassa. Me nähtäis sun kauneus. Okei. Okay. Mä uskon, että mä sain nyt sanottua kaiken, mitä mun piti. Koetelkaa kaikki, olkaa siunattuja. Jumala rakastaa teitä ja Jumala rakastaa meitä, mua ja teitä, eli meitä kaikkia, aivan valtavan paljon äärettömän rakkaudella, mille ei ole alku eikä loppu. Okei, olkaa siunattuja.